Hi guys, I'm back again today with another Finnish video. This is a Finnish school lunch program. So we saw like things that we would find weird in Finland, and then we saw like a student apartment which was crazy. And then now we are going to check out school lunches. Okay, this might be something that I really want to know because who doesn't want to know about how people eat in different places, right? So before we do start, don't forget to subscribe, click the bell button, and let's see. Suomalaisessa koulussa tarjotaan joka päivä lämmin ateria. Eli Suomen laki sanoo, että koulupäivän aikana oppilaalla on oikeus tarkoituksenmukaisesti järjestettyyn, täysipainoiseen, ohjattuun ja maksuttomaan ruokaan ja ruokailuun. Ja se ruoka valmistetaan joko koulussa tai sitten se jaetaan koulussa. Eli saman kunnankin alueella se valmistaminen voi olla hyvinkin erilaista. Eli jos kunnissa on vaikka pieniä kouluja, jonne matkat on pitkät, niin silloin on järkevää, että siellä on oma keittiö, jossa se ruoka valmistetaan alusta saakka. Ja sitten on taas isompia yksiköitä ja lähellä vaikka keskuskeittiöä, niin silloin on tarkoituksenmukaista, että siellä osa sitten tulee isosta keittiöstä ja sitten se jaetaan vaan siellä kouluilla. Tänä päivänä on aika tavallista, että koulussa on erilliset kouluravintolat tai kouluruokalat, johon sitten tullaan oppituntien väleissä erillisellä ruokatunnilla syömään. Näiden hyvä puoli on se, että se koko ruokailu voidaan kokonaisuudessa järjestää siinä yksittäisessä paikassa ja selkeästi erotetaan se koulun oppimistyö ja sitten se ruokailu erikseen. Mutta on myöskin kouluja, pieniä kouluja, joissa ruokailu tapahtuu ihan luokkatiloissa. Keittiöt on varustettu todella hyvin. Ruokailu tapahtuu ihan luokkatiloissa. Is this bread also? I thought it was a cookie, but damn, imagine having the option of bread. If we had school lunches, we don't necessarily have school lunches in the Philippines like this. At least f- with the schools that I went to, we don't have this, right? It doesn't happen. Kouluja, pieniä kouluja, joissa ruokailu tapahtuu ihan luokkatiloissa. Keittiöt on varustettu todella hyvin, jos ruoka valmistetaan itse. Sieltä löytyy uunit ja siellä löytyy esikäsittelyyn laitteistot ja myöskin tilat suunnitellaan niin, että ne on niin kuin työntekijälle ergonomisesti mielekkäitä. Ja sitten jos sitä ruokaa on siirreltävä sieltä valmistuskeittiöstä sinne varsinaiseen ruoan jakelupisteeseen, niin sitten tietysti on kehitetty sen tyyppisiä astioita ja kuljetuskalustoa, jotka joko pitää ruoan kylmänä tai sitten lämpimänä. Eli tähän ruoan kuljetukseen liittyvä kokonaisuus on todella tärkeää, että siihen liittyy paljon erilaisia hygieniavaatimuksia ja myöskin lämpötilavaatimuksia. Suomalainen kouluruoka täyttää aina terveellisen aterian kriteerit. Meillä on Suomessa kansallinen ravitsemusneuvottelukunta, joka laatii kansalliset ravitsemussuositukset. Ja näillä kansallisilla suosituksilla on jo vuosikymmenien perinteet. Eli terveellinen ateria on aina kaiken ateriasuunnittelun lähtökohta. Sillä aterialla tarjotaan yleensä sekaruokavaihtoehto. Ja sitten suositeltavaa on, että tämän sekaruokavalion rinnalla on tarjolla myöskin kasvisvaihtoehto. Ja sitten jos on ihan jotain eettisiä uskontoihin liittyviä ruokarajoitteita, niin nämäkin otetaan huomioon. Ja jos oppilaalla on terveyteen liittyviä ruokavaliorajoitteita, niin ne otetaan myöskin huomioon. Ja sitten usein tämä ruoka tarjoillaan eri paikoista. Esimerkiksi suoraan voidaan antaa se keittiö. I feel like this is important because in all schools we should have this, and it should also be healthy. Because it like less stress for the parents to kind of like wake up and then make a meal or whatnot. Um, and also it's like hot because when you take lunch to school, right? It's cold and it's sad, and you're like, I don't want to eat this, right?
Some rich people, what the rich kids do in my school particularly is the parents or their like maid, rich bougie people, will bring the lunch because their parents are busy at work, right? They don't have time. So most of their like yaya, we call it, will come to school. You will see a lot of them during lunchtime. Their drivers and their yayas will be in school and then bringing them hot food because nobody wants to carry freaking lunch the whole day, right? And then when you eat it, it's just like not nice. So this is really important. I wish our schools here did this. First and foremost, so that it's less stress for the parents. Um, like we don't have the yayas and drivers having to drive all the way to school, going back, and then they come back to pick them up again. Like cost efficient, it will be for the family, and the food are hot, and it's following the health, like the nutrition proceed, or I don't know what's called. So it's good, right? I think we should implement this in all schools, especially the international schools here in the Philippines as well. If we're gonna have international school, we might as well have this. We have canteens, we have like places where you can buy food, but the food is not necessarily good or healthy for you. tarjoillaan eri paikoista, esimerkiksi suoraan voidaan antaa se keittiöstä. Kun oppilas saa mahdollisuuden valita itse, niin olemme huomanneet, että myöskin silloin varmistetaan se, että kaikki oppilaat myöskin syövät päivittäin sen tarjotun aterian. Esiopetuksessa, perusopetuksessa ja toisen asteen koulutuksessa tämä tarjottu ateria on aina oppilaalle, lapselle, opiskelijalle maksuton. Eli se käytännössä rahoitetaan julkisesti, julkisella varoilla, kunnan varoista ja valtion varoista. Kouluruokailu on kokonaisuus. Kysymys on ylipäätään koko koulupäivän rakenteesta, että miten koulutyöpäivä, miten se lukujärjestys tehdään ja miten se päivä rytmitetään mielekkäästi niin, että siellä on riittävästi taukoja, hyvä jaksotus niille työjaksoille ja sitten niin, että myöskin se energiatasapaino ylläpidetään oppilailla. Toinen osa on se, että ateria ja kaikki mitä koulussa tapahtuu on myöskin oppimista varten. Eli siinä yhteydessä myöskin oppii siitä ateriasta, yhdessä syömisestä ja ylipäätään siitä, että mitä on suomalainen ruokakulttuuri ja miten rakentuu kestävä, hyvä arkityöpäivä. Ruokailu on niin kuin osa semmoista kestävää ruokakulttuuria. Ja silloin on myöskin pohdittava, että mitä ruokaa tarjotaan, miten tuotettua ruokaa tarjotaan. Ja me olemme luoneet erilaisia kestävän ruokavalion kriteereitä ja suosituksia. On tärkeää myöskin, että mistä ruoka-aineesta ja miten hankituista ja miten tuotetuista ruoka-aineista se ruoka koostuu. Ja tässä paikalliset päätökset on merkittäviä. Korostuneessa asemassa juuri tänä päivänä on kasvikset, hedelmät ja marjat. Ja myöskin niiden tuotantotapaan keskitytään, eli luonnonmukainen tuotantotapa on sellainen, jota tuetaan erityisesti. Se, miten se on tuotettu, minkälaisia ruoka-aineita sen aterian valmistuksessa käytetään, ovat asioita, joita nuoret myöskin kysyvät ja joskus myöskin kyseenalaistavat. Ja siksi se tarjonta koko ajan kehittyy yhä kestävämpään suuntaan myöskin käytännössä. Very nice. That's good. Some people have it good. I think Finland is one of them. Like schools that have great school lunch programs. Uh, Finland, Japan, Korea. I know that they have great like school lunch. Awesome. Bring your own or you buy in the canteen. Most of the time everything is sold out or like it's rice and some sort of like meat and then veggie, right? That's mostly what we get here.
Well, what I did in school when I was in high school, elementary high school, it's always like from home. Yeah, it's always from home. Like they'll pack lunch for us. And yeah, it was horrible because it's cold. And then in college, it was just like allowance. So we call it allowance, our pocket money. And then I'll just buy whatever I want. But in college, most of the time, I think for the first 2 years, I would buy I would eat in school. Since we're in college, we can go out. So we will like go to like fast food chains and all that, like McDonald's. It wasn't good. But in my last 2 years of college, because you're like senior, so you can choose your time schedules. And I would never go to school like it's either I have a semester where I'm in the morning, and then after lunch I don't have any classes, or I have classes after lunch so that I don't have to like go I travel far. And also our school, like our campus moved super far away from home. So I didn't want to go home because the hour of travel is just so much because it was so far. So I chose schedules wherein it was like all like in the morning I'm just in school and afternoon I go home, or I come to school after lunch and then there we go. So it was okay. Like school lunch was fine in college. But in high school, yeah. Anyways, beautiful peeps, let me know yours in the comments how things are done, where you're from, and I'll see you in the next video. Bye.